Pikaopas oikean naulatyypin valintaan. Ei ole aina helppoa ymmärtää eri naulatyyppien eroja ja valita oikea naulatyyppi. Tarkastellaan 3 avainasiaa, joihin pitäisi pystyä vastaamaan. Mitä olet kiinnittämässä, mihin alusmateriaalin olet kiinnittämässä, mitä materiaalia olet kiinnittämässä. Tulee myös pohtia, millaisia kuormituksia kiinnitykseen kohdistuu, mikä on hyväksytty onnistumisprosentti ja kustannus. Nämä vaikuttavat lopulliseen naulavalintaasi. Pureudutaanpa sovellukseesi. Ensimmäiseksi, mitä olet kiinnittämässä? Oletko kiinnittämässä puuta betoniin, tekemässä kaapelikiinnityksiä tai välisinnerangan kiinnityksiä? Pohdi, millaisia kuormituksia kiinnityspisteeseen kohdistuu ja mikä teknologia toimisi parhaiten sovelluksessasi. Kevyisiin sovelluksiin kaasu- ja akkunaulaimet soveltuvat hyvin. Suurempaa kuormituskapasiteettia vaativiin sovelluksiin saattaa olla paras käyttää panosnaulaimia. Käydään asia läpi esimerkin avulla. Olet kiinnittämässä 0,9 milliä paksua välisinnerankaa betoniin. Tarvittava kiinnityspisteen kapasiteetti on 0,2 kilonewtonia. Tähän sovellukseen kaasu- tai akkunaulaan soveltuu parhaiten. Mikä on alusmateriaali? Kun valitsemme naulan alusmateriaalin mukaan, saamme parhaan lopputuloksen ja onnistumisprosentin. Kovassa alusmateriaalissa, kuten teräksessä ja kovassa betonissa, naulan ominaisuuksille asetetaan korkeammat vaatimukset. Näissä materiaaleissa meidän Ultimate-luokan XP-naulat toimivat paremmin kuin Premium-luokan XC-naulamme. Varmistaaksemme parhaan kiinnityksen laadun, onnistumisprosentin ja minimoidaksemme betonin murtumisen, meidän tulee valita parhaiten soveltuva XP-naula. Mitä materiaalia olemme kiinnittämässä? Määrittääksemme oikean naulapituuden sovellukseemme, selvitä kiinnittävän materiaalin paksuus ja tarvittava tunkeumasyvyys perusmateriaaliin. Näin varmistat parhaan kuormituskapasiteetin ja oikeanlaisen naulan toiminnan. Esimerkissä, missä kiinnitimme välisinnerankaa, minkä paksuus on vain 0,9 milliä. Tässä esimerkissä voimme valita lyhimmän naulan, mikä täyttää tunkeumavaatimuksen perusmateriaaliin. 20 millinen XP B4 naulan. Kun mietitään kiinnityspisteen hintaa, valikoimassamme on useita vaihtoehtoja erilaisiin sovelluksiin. Tässä esimerkissä voit myös käyttää normaalissa betonissa 20 mm pituista XC B4 MX-naulaa. Tämä naula soveltuu sovellukseen tietyin kompromissein ominaisuuksissa. Tämän lisäksi selvitä, jos sovelluksessasi on muita vaatimuksia, kuten naulan materiaali tai vaatimuksia hyväksyntiin suhteen. Tarkistamalla nämä tiedot voit helposti selvittää tarvitsemasi naulatyypin. Tarvitsetko lisätietoja? Vieraile kotisivullamme. Sivuilla on yksityiskohtaiset tuotetiedot ja vois myös tarvittaessa ladata sivuiltamme suorakiinnityksen teknisen manuaalin. Jos sinulla on lisäkysymyksiä, älä epäröi olla meihin yhteydessä.